Käydään tällä videolla läpi mun top 5 liikkuvuusharjoittelu, venyttelyharjoittelu, tai kuka tahansa voi tehdä ihan joka päivä. Harrastat kuntosalia, harrastat urheilua tai teet mitä tahansa. Hypätään suoraan videoon. Jes, eli tosiaan tällä videolla käydään mun 5 semmoista lempiliikettä, mitä mä koen, että on tosi hyödyllistä liikkuvuuden ja yllä niin notkeuden ja muuten ylläpidon kannalta. Tai ei ehkä suoraan notkeuden, mutta semmoisen niin yleensä liikkuvuuden kannalta, että varsinkin jos vaikka harrastat kuntosalia tai ihan niin arkeenkin, että saadaan niin paikat vähän niin ei niin jumissa olevaksi. Varsinkin jos paljon istut tai et muuten liikut tai venyttelee, niin tämä on hyväksi. Ja itse olen huomannut myös, että tämä niin tukee omaa toimintaa, koska harva meistä venyttelee niin kuntosalilla ja muutenkin jos käy ja reenataan tai urheillaan kovaa, niin itse henkilökohtaisesti ennen oli tapana, mutta nyt se on jäänyt. Niin kuin täällä venyttely niin, ja liikkuvuusharjoittelu, niin nykyään teen aamuisin yleensä. Niin, että saamme tämäkin sellainen vinkki, että teen vaikka tämä heti aamulla hampaiden harjoituksen jälkeen, että se ei menekö 5 minuuttia, minuutti per liike, mitä mä näytän esimerkiksi sulle, niin se riittää ihan hyvin. Ja mitä ennen kuin hypätään ensimmäiseen, mitä muistuttavaa on, että hengitä rauhassa, nokan kautta mielellään. Pitkiä syviä henkäyksiä nokan kautta ja rauhallista hengitystä. Ja teet tosiaan tämän vaikka yhden kerran aamussa, yhden kerran päivässä, niin hyvää tulee mun mielestä. Ja mä itse lähtökohtaisesti suosittelen semmoisia vähän niin kuin dynaamisia venytyksiä, eli semmoista pumppailevaa, vähän liikkuvuutta, tai aktivoidaan samalla jotakin muita lihaksia, versus että mä esimerkiksi staattisia venytyksiä, joka staattinen tarkoittaa esimerkiksi vaikka perinteen, että venytään näin takareittä, niin mä itse en semmoisia kauhean paljon tee, vaan niin kuin tulet huomaamaan tässä, mikä mä näen tänä 5, niin on hyvin tämmösiä vähän niinku dynaamisia, että sä niinku pysytään vähän niinku liikkeellä ja pidetään lihakset kans töissä samalla. Niin tää on meidän intro tähän, hypätään ensimmäisen liikkeen pariin ja se on nimeltään, sanotaan kyykkyvenytys. Eli tässä nyt ollaan tämmösen asennossa, otat tämmösen vähän jalkoja leveämmän asennon, tai vähän harteita leveämmän siis jalkoasennon, sitten mennään vaan kyykkyyn. Jos sä pääsee näin syvään, ei se haittaa, ei ole mitään väliä. Tärkeintä meet niin syvälle, kun sun liikkuvuus antaa periksi. Sä voit tuntea kireyttä tällä nilkoissa, lonkassa, selässä tai muussa paikassa, se on ihan normaalia. Tosiaan hengitellä rahoista ja vaivukkoja vähän niin kuin syvemmälle tähän asentoon. Ja mä itse tykkään panna kädet tänne polovien sisälle ja vähän niin kuin työntää kans välillä ja vähän niin kuin haentaa paikkaa tälleen. Ja laakaterät saa näyttää ulospäin. Ja sivusta näkee, että mulla ei ole selkä tosiaan suorana tässä, eli mä en yritä pitää sitä näin, vaan se antaa mennä näin ja välillä saatan vähän hakea sitä suorempaa, mutta haen tällaista liikkuvuutta tosiaan. Tää on niinku mun mielestä aivan kuningasliike näistä 5 liikkeestä, eli tää on niinku peruskyykkyasento, niin aivan paras liike. Tosiaan semmonen minuutin verran tässä voidaan hakea tää paikkaa ja asentoa. Voi olla pidempäkin, voi olla vaikka 5 minuuttinkin jos haluat, mutta minuutti on semmonen hyvä, että siinä olisi hyvä olla. Mutta mä en nyt tee tämän videon takia minuuttia, vaan hypätään seuraavaksi suoraan kakkosliikkeeseen, eli joka liittyy mun mielestä tähän tärkeimpään, tai ehkä niinkään tärkeimpään, mutta tää on nyt se toinen liike, eli nilkkojen liikkuvuus. Se äsken vähän haettiinkin sitä, mutta on varsinkin kyykyssä ja kyykkäillään niin tärkeä. Eli toinen polvi, joka tälleen koukkuu tänne taakse näin ja painoa pannaan tähän ja venytään niinku tää pohjetta. Tää on vähän niinku pohjivenytysperiaatteessa, mutta tää vähän ottaa voimakkaammin mun mielestä akillesjänteestä. Ja sitten mä tykkään panna toisen kyynärpään tähän ja vähän niinku pyöritellä ja hakea tää asentoa tässä. Eli käy vähän niinku ääriasentoa. Kova venytys tuntuu täällä silloin. Ja tää on varsinkin hyvää kyykyssä, kyykyn venytykseen sen takia, kun mennään kyykyssä syvään asentoon, niin monesti saattaa alaselkä pyöristyä tai eipä tarpeeksi syvälle kyykkyasentoon. Ja se monesti saattaa olla nilkkojen liikkuvuus, niin kuin huomaa, että nousee nyt kantapää ilmaan. Siksi monet käyttää noita painonnostokenkiä, joissa on korotettu kanta, mutta se ei ole välttämättömyys että siihenkään, että saa tarpeeksi syvälle siihen kyykyyn, vaan mun mielestä jokaisen tulisi päässä ihan luonnollisestikin tarpeeksi syvälle kyykkyyn, sillä että selkä pysyy hyvänä ja kantapää pysyy maassa. Ei tää auttaa siihen tämä liike. Ja toiselle puolelle sama homma. Haetaan tää, painetaan vähän. Pikkusen voi käsitellä toinen painaa sitä, tehostaa tää venytystä. Semmonen minuutti per jalka mun mielestä tässä on ihan hyvä. Puolesta minuutista minuuttiinkin voi olla. Eli tosiaan tää oli toinen liike. Eli tää pohje, nilkkojen liikkuvuus.
Et se on tärkeää, ettei pidetä yhdessä kohtaa, vaan pikkusen haetaan eri kulmaa sitä. Eli polovia pannaan vähän sisemmäs ja ulos. Pidetään jalka terää kumminkin samassa asennossa. Hyvä, se oli toinen liike. Sitten mennään kolmanteen, joka on lonkan koukista ja joka meillä helposti kiristyy. Varsinkin jos me istutaan paljon ja ei tehdä semmoista paljon liikkuvista vaativaa työtä. Eli ei seisoskella paljon tai muuten. Niille varsinkin, jotka paljon istuu. Niin tää on tosiaan, tehostaan tää vielä sillä tavalla. Eli mennään tämmöiseen 90 asteen kulmaan. Jalka voi olla suorana tai tälleen miten haluat. Ja tehdään työtä lantiota eteen. Pidetään selkä neutraalina tai suorana. Ja venytys tuntuu täällä. Ja nyt tulee se jippu, millä tää tehostaa. Niin tuodaan kädet 90 asteen kulmaan. Näin. Ja lähdetään painaa eteenpäin voimakkaammin. Ja samalla kyynärpäitä tuo niin taakse kuin saat. Ja rinta vähän ylös. Nyt on rosaat ihan rintalasta. Niin. Sä tehdään niin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Eli venytään lonkan koukista ja mut samalla rintaa venytään. Ei tässä tehdä sieltä, että työnnät eteen, kädet 90 kulmaan ja katot katon rajaa kohti. Ja aina ulos hengityksellä, kun hengät rauhassa nokan kautta. Sisähengityksellä pikkusen kokeet, vaikka kasvaa vähän isommaksi ja pitemmäksi ja ulos hengityksellä pikkusen vaivut syvemmälle siihen venytykseen. Ja tosiaan tää oli sieltä lonkan koukista ja samalla rinta, kun kyynärpäät tuon kojan tonne kohti selkää, kuvittelee, että se niinku saa yhteen tuon takana, niin se venyttää rintaa samalla, saa rinta niinku samalla venytettyä tässä. Ja tää on samalla semmonen hyvä liike, että sä myös lihakset tuu töihin. Mutta tätä voidaan tehostaa vielä entisestään. Miten itse tykkää tehdä, on tosiaan se, että pidetään tämä taaempi polvi ilmassa koko venytyksen ajan. Tämä vaatii jo tasapainoa ja koordinaatiota tämä liike. Ja sama homma tässä. Kyynärpäät ylimaa, katon rajaa kohti. Pyrit pitämään paino suurin piirtein keskellä lantiota ja jaloilla vähän painat toisiin kohti. Niin sä et horjaa niin helposti. Saattaa alakuukalla vähän horjivaa liike ja varsinkin kun otat vielä kyynärpäät tähän ylös ja venytät, niin saattaa olla, että horjahtelet, mutta sähän oppii samalla koordinaatio tulee tähän ja tää on mun mielestä hyväksi. Sä tehostuu katon lihakset, niin kuin mä sanoin alussa, mä tykkään semmoista venytyksessä, missä myös lihakset joutuu töihin, niin tää on mun mielestä loistavaa siinä. Et jos tässä sanoo, että pysyy puoli minuuttiakin, niin se on jo kova. Mutta sä huomaat, että syke nousee tuossa liikkeessä jo. Ei, se oli kolmas. No sitten mennään neljänteen, joka on takareidet. Ja tähänkin on semmoinen jippo, että ei tehdä sitä ihan perinteistä venytystä, mitä on koulussa opetettu, vaan otetaan pikkusen haara-asento. Jalat näyttää suurin piirtein suoraan eteenpäin. Ja puristetaan jalkoja yhteen, pikku koukku polvissa ja lähdetään selkäsuorana tuomaan näin. Eli tässä on kans, tässä joutuu lihakset töihin tässä liikkeessä kans. Ehkä kannattaa tehdä tälleen matolla, niin kuin mä teen, että matto vähän luistaa, mutta niin kuin näet, selkä pysyy suorana, jalat vähän koukussa. Ja nyt tässä on se idea, että lihakset joutuu kans töihin, niin työnnät pikkusen jalkoja näin. Pyri oikaisemaan tämän jalkoja, jos tunnet oikein venytyksen täällä takareisillä. Ja selkä pysyy suorana. Tässä ei panna selkää näin, vaan pitää selkä suorana. Tässä voi olla myös apuna, jos on jonkun tämmöisen esineen tähän jalkojen käsille, niin saat vähän niinku tukea sitä näin. Ja tunnet, kuinka sun lihakset joutuu töihin, kun sä olet oikeassa koen tää kuorma tässä. Ja hengitetään rauhassa tosiaan. Mikä on sopiva jalkojen leveys, niin sitä voi itse päättää. Ei tarvi liian leveä olla, mutta sillä lailla, että kädet jotakuinkin yltäisi tähän maahan ja samalla venytää täältä. Ja tässäkin tehdään lihaksia ja töitä samaan aikaan, joka venytellään. Tää tuntuu takareisi tää venytys samalla. Ja selässä kans. Mutta pidetään selkä suorana. Ja muista taas rauhallinen hengitys nokan kautta. Sen jälkeen mennään viidenteen viimeiseen liikkeeseen. Pyritään aukaisemaan tällä liikkeellä sun selkä ja niskat. Eli tää on tämmönen, älkää sekoittako erottiseen liikkeeseen, mutta tää on niinkö kumminkin joka tapauksessa hyvä liike. Eli ollaan tällä nelinkontin, kädet on suurin piirtein hartettileveillä, jalat on suurin piirtein hartettileveysellä. Ja lähdetään tuomaan
selkämutkalle. Ja tässä pyritään sillä tavalla, että kun sä meet mutkalle, hengitä sisään ja pyri jatkaa jopa sun niskaa tonne ylöspäin. Eli selkäranka mahdollisimman pitkä niinku. Ja sitten ulospuhalluksilla. Tässä ala-asennossa jännitä jopa sun takareidet, pakarat. Purista niitä yhteen. Ei tässäkin tehdä samalla työtä, vaikka se ei näytä, koska sä ala-asennossa täällä kun sä oot. Sä oot puristettu sun pakaroitakin samalla yläasennossa. Vedät vähän sun lapoja taakse ja yhteen. Niin tää on niinkö kans tässä periaatteessa lihaksi joutuu kans samalle töihin. Eli siinä yhteenvetona. Ensimmäisenä liikkeenä oli syvä kyykky, täällä haetaan. Toisena liikkeenä oli nilkan liikkuvuus. Kolmantena liikkeenä oli lonkan koukista ja venytys ja rintalangan venytys. Neljäntenä oli siis takareidet ja selkä. Ja viimeisenä tässä oli tämä koira-asentovenytys. Niin. Nämä 5 liikettä kun teet joka aamu, minuutti per liike, jokaisella meillä varmaan löytyy 5 minuuttia aamusta sen verran, että nämä tehtyä, niin mä lupaan, että itse ei ainakaan tarvinnut harrastaa erikseen venyttelyä näiden lisäksi. Nämä on esimerkiksi top 5, jos pitäisi tiivistää joku parhaat liikkeet, niin näillä on saanut pidettyä hyvin liikkuutta yllä. Ja näillä kans, jos et harrasta muuta urheilua, niin nämä on periaatteessa jo urheilusuorituksesta itsessään, koska näissä lihaksi tuu kaikissa töihin. Näistä on hyvä aloittaa, jos on vaikka vielä aloittanut urheilu esimerkiksi tai liikunta ja haluaisit jollakin tavalla aloittaa, niin ota nämä käyttöön, nämä 5 liikettä, niin mä uskon, että näillä niinkö homma lähtee rokkaan. Mutta jes! Jos tästä oli jotakin uutta, opit jotakin uutta näistä liikkeistä, niin pistä peukkua ylös. Pistä vaikka kommentteihin alas, että meneekö sulla näin käyttöön, laitatko testiä tai onko kokeillut näitä joskus näitä venytyksiä, liikkuvuusharjoitteluja. Niin. Mä tein tosiaan tämmöisen videon, että jokainen pystyy sen tekemään kotona, ei vaadi välineitä. Ja lähtötaso on mun mielestä hyvin alhainen, että näissä voi kehittyä ja se oli vähän niin kuin vaativimpiakin liikkeitä. Niin kuin tuossa lonkakaukista sitä nostaa vähän polvea, niin voit myös vähän niin kuin kehittyä näissä liikkeissä, niin se on aina iso plussa ja motivoi kans. Ja muista se ennen kaikkea, että kedittaan motivaatio syntyy tekemistä, motivaatio ei synny itsestään. Motivaatio ei synny siitä, että sä oot täällä sohvan pohjalla ja oot sen tapahtua, vaikka saatan ite mennä nyt tohon sohvan pohjalle illaksi sunnuntai-illaksi ratoksi vakoilemaan, mutta mä aloin tekemään tämän videon ja motivaatio kasvoi tästä myötä. Alku oli ehkä vähän semmoinen fiilistä. En tiedä, jaksaisiko alkaa nyt kuvaamaan, idea oli valmiina, mutta kun aloin kuvaamaan, niin voin sanoa, että nyt on tosi hyvä fiilis. Ei mitään. Kiitos videon katsomisesta ja palataan ensi videolla. Moi!